myös. Ja ennen kuin käydään näihin huippuantimiin käsiksi, niin mä olisin kysyä, Karita, sulta on just ilmestynyt kirja Hyvää huomenta. Millainen kirja se on? Raakaherkkokirja, siis se on ihanista aamiaisista ja pusseista. Ai noin kiinnostavaa. Mä peukutan. Joo, ja mä oon joskus Facebookissa painanut myös tykkää. Mahta, tykkää, se on hyvä. Niin, se on hyvää huomenta. Mitä sä yleensä aamulla teet aina ensimmäisenä, kun sä heräät? Tuo oli aika suora. Suora sanat. Hyvin, Karita. Liikuntaa. Jonkunlaista liikuntaa harrastut. Monta teitä on silloin siinä paikalla? Teitä on useampi.